Tervehdys, rakkaat katsojat! KUT esittää illan ohjelmana muun muassa uusinnan kaupungin oman tähtireporterimme Svenin reportaasista Muukalaiset. Ohjelma käsittelee pintapuolisesti uusien vieraidemme laskeutumista kaupunkiimme ja pohtii heidän mukanaan tuomiaan mahdollisuuksia. Ohjelmassa nähdään silminnäkiä haastatteluita, kuvamateriaalia muukalaisten laskeutumisesta ja aluksista sekä aiheeseen liittyviä asiantuntijalausuntoja. Tässä näemme erään joutumaata seuranneen valvontakameran tallentamaa kuvaa. Kamera oli onnekkaasti nauhoittanut mitä luultavimmin muukalaisten laskeutumisen maamme kamaralle. Tämä oletettu muukalaisten alus noudattaa selvää ennalta määriteltyä lentorataa, mistä voidaan päätellä sen suunnanneen tarkoituksellisesti juuri kohti uutta Tukholmaa. Kaupunkimme vauraus ja menestys ei ole jäänyt huomaamatta. Hei ja hyvää iltaa, minä olen Sven. Kuten hyvin tiedätte, KUT on aina siellä missä tapahtuu. Seuratkaa siis tutkimusmatkani rakkaan kaupunkimme kaduille, jossa keskustelemme ja pohdimme muukalaisten vaikutusta kansalaistemme elämään. Tervetuloa! Loppuillan ohjelmistossa näemme koosteen menestyssarjasta Joutomaan vaarat, jota seuraa aiheeseen vahvasti liittyvä studiokeskustelu ohjelmassa Uuden Tukholman asialla.